Mun laji on esteratsastus ja mä oon harrastanut ratsastusta noin 11 vuotta ja tavoitteellisesti sitten esteratsastusta 2009 vuodesta. Ja mun ratsuna tällä hetkellä toimii semmoinen 16-vuotias machoruuna. Se on aivan mieletön opetusmestari ja sen kanssa on aivan mahtava kilpailla ja touhuta sitten muuten vaan. Mun unelma on päästä sinne maailman kärkijoukkoon ja päästä kilpailemaan niin kuin olympialaisiin ja maailmanmestaruuksiin ja World Cupin osakilpailuihin ja päästä sinne aivan eliittitasolle. Ja se on mun unelma. Aloitin ratsastuksen, kun mä olin 3-vuotias. Ja alkuun mä kävin ratsastuskouluissa viikoittain tunneilla. Ja 9-vuotiaana mä sain joululahjaksi mun ekan ponin. Ja sen kanssa mä sitten aloittelin kilpailua seuratasolla. Ja 2012 keväällä mulle sitten ostettiin parempi poni, jonka kanssa mä oon nyt päässyt 110 tasolla niin kuin kansallisiin kilpailuihin asti. Parhaat tavallaan tai sille mieleenpainuvimmat on varmaan ollut no just se Helsinki International Horse Show tällä kaudella ja nyt sitten Pohjois-Suomen ponimestaruus 2013 ja 2014 ja sitten viime vuonna ponirankingin voitto. Mä oon Kastellin koulussa urheiluluokalla, niin mulla tulee sitä perusliikuntaa koulussa 6 tuntia viikossa ja tallilla mä käyn joka ilta. Ja mä treenaan päivässä vähintään 1 hevosen kanssa. Yleensä niitä on useampiakin sitten. Urheilu yläasteelta sitten karsisin urheilulukioon, kun se on samassa koulussa, missä mä oon nyt. Ja lukion jälkeen mulla olisi sitten unelmana lähteä työskentelemään niin kuin Eurooppaan jollekin tallille. Ja ratsastamaan ja sitten kilpailemaan siellä. Tää yhteistyö on aivan mieletön juttu, että aivan mahtavaa. Että mä uskon, että tää tulee taas nostamaan tavallaan sitä mun ratsastusta ja sitä tavallaan taas astetta ylöspäin ja tukee mua just siinä saavuttamaan sen mun unelman, mikä on sieltä maailman huipulla. Kiitos kaikille lukijoille ja koko Tseffin porukalle, että tää on aivan mieletön juttu.